Mä hain radio- ja TV-alan koulutukseen sen takia, että mua kiinnostaa media-alan opinnot. Ja koen olevani luova ja taiteellinen ihminen, että pystyisin tällä alalla itseäni toteuttamaan. Ja enempi ehkä kiinnostaa tällä hetkellä radioalan työt. Opinnoista niin mä pidän siitä, että ne on melkein kaikki niin kuin käytännön opiskeluja, että saadaan itse tehdä. Ja tulevaisuuden haave on ehkä joskus olla radiotuottaja. Toivon, että se avaa mulle ovet tonne maailmalle, että olisi kiva lähteä Suomen ulkopuolelle sitten kokemaan ja tekemään töitä.